Oikein hyvää esteettömyyspäivää e-studiosta. Oletko koskaan tullut miettineeksi, että miten yllättäisit siihen maitopurkkiin kaupan hyllyllä, jos istuisit pyörätuolissa tai olisit vaikka 120 senttimetriä pitkä? Tämän ja muita asioinnin haasteita kohtaa suuri joukko suomalaisia päivittäin, ja siitä me olemme tänään täällä keskustelemassa Helppo liikkua -viikon kunniaksi Marjan kanssa. Tervetuloa. Terve. Sulla on itselläskin kokemusta tästä esteettömästä liikkumisesta ja olet kirjoittanut oppaita sit kaupan alan ammattilaisille, niin minkälaisia konkreettisia haasteita esimerkiksi fyysisesti vammaiset ihmiset kohtaavat tuolla asioidessaan? Ennen kuin pääsee kauppaan, niin on jo monenlaisia ongelmia esimerkiksi liikkumisen suhteen. Ja kaupassa voi huokaista helpotuksesta, koska on takuu varma, että siellä on esteetöntä. Mutta pieniä nyansseja voisi kyllä tehdä, eli ruokakärryjen, ostoskärryjen ja ruokakorien pyörät pitäisi hoitaa, esteettömiä vaakoja pitäisi olla. Kassalla olisi ihan mukavaa, että kortin lukija ei olisi, että se olisi siirrettävää, ettei tarvitsisi kassalta kysyä, että hei, onko siellä jo PIN-koodi luettavissa. Eli nämä ovat tämmöisiä pieniä nyansseja. No, kuinka suurta joukkoa nämä haasteet sitten koskettaa, eli kuinka suuresta asiakaspotentiaalista tässä on nyt kyse? Mielestäni on otettava huomioon se, että puhutaan 20–25% eli yli miljoonasta ihmisestä. Että tämän tulisi kyllä yrityksiä kiinnostaa. Niin millä tavalla yrittäjät, palveluntuottajat, palvelusuunnittelijat voisivat tämän sitten vähimmillään huomioida, jotta se palvelu olisi yhdenvertaista kaikille? Esteettömyyden ymmärrys on ykkösasia. On ymmärrettävä, että kyse on rakennetun ympäristön esteettömyydestä, helposta liikkumisesta, palveluiden saatavuudesta ja tuotteiden helppokäyttöisyydestä. Ja jos johtajat eivät ymmärrä tämän asian tärkeyttä, sitä eivät ymmärrä myöskään työntekijät. Ja silloin asia unohtuu. Toinen asia on se, että yritykset tarvitsevat tänä päivän asiantuntijaorganisaatioiden osaamista. Sitä varten Invalidiliitolla on paljon osaamista ja tietämystä esteettömyyskartoituksia myöten. Vielä tarvitaan tietystikin henkilökunnan koulutusta ja tiedon ja ymmärryksen lisäämistä. Ja lopuksi pidän tärkeänä sitä, että henkilöstö omakohtaisesti hyppää vammaisen ihmisen, eri tavalla vammaisen ihmisen housuihin ja pohtii sitä vammaisuutta hetken aikaa. Silloin tämä tulee lähemmäs ja hänen on helppo kohdata asiakas ihmisenä. Oikein paljon kiitoksia Marjan vierailusta ja näistä hienoista vinkkeistä. Niistä on varmasti monelle apua. Me jatkamme täällä esteettömyyspäivän viettoa ja haluamme toivottaa e-studiosta kaikille yhdenvertaista palvelua tasavertaisesti.